Hei nuoret pojat ja vapaaehtoiset tytöt. Teitä odottaa noin 3 vuoden päästä armeija tai sivari. Miehet kutsutaan asepalvelukseen sen vuoden aikana, jona he täyttävät 18 vuotta. Kutsunnoissa selvitetään nuoren miehen terveydentila, annetaan informaatiota varusmiespalveluksesta ja päätetään se, missä kukin varusmies palveluksen suorittaa. Kaikki aloittavat varusmiespalveluksen 2 kuukauden mittaisella peruskoulutuksella. Palveluksen kokonaisuuspituus on 180, 270 tai 362 vuorokautta. Pituus riippuu varusmiehen omista tavoitteista ja aselajista. Vuosittain varusmiespalveluksen suorittaa noin 27 000 miestä ja 500 naista. Sodan syntyessä Suomen puolustusvoimien enimmäisvahvuus olisi 350 000 miestä. Puolustusvoimien tehtävä on taata maamme koskemattomuutta. Suomen puolustuksessa huolehtivat maa, meri ja ilmavoima. Suurin rooli puolustuksessa on maavoimilla. Suomella on myös haastaviin tehtäviin koulutettuja erikoisjoukkoja, kuten laskuvarjojääkäreitä ja taistelusukeltajia. Kenraalille presidentti voi luovuttaa ylipäällikkyyden. Noin 5% valtion menoista käytetään vuosittain Suomen puolustukseen.